Johan Ludvig Runeberg syntyi Pietarsaaressa 5. helmikuuta 1804. Hänen isänsä Lorenz Ulrik oli merikapteeni. Hän toi matkoiltaan kotiin kirjoja. Hänen äitinsä nimi oli Anna-Maria. Hän oli hyvä kertomaan tarinoita, mikä innoitti nuorta Johania kirjoittamaan runoja. Runeberg kävi koulua Vaasassa ja opiskeli Turussa. 1823 häneltä loppuivat rahat. Hän otti pestin kotiopettajana Saarijärvellä. Saarijärvellä vietetty aika vaikutti suuresti Runebergin käsityksiin luonnosta ja suomalaisista. 1827 Turku paloi. Yliopisto muutti Helsinkiin, niin myös Runeberg. Runeberg oli naisten mies. Naimisiin hän meni pikkuserkkunsa Fredrika Tengströmin kanssa. Hän oli aktiivinen lauantaiseurassa, johon kuului paljon julkiksia, kuten Snellman, Topelius ja Lönnrot. 1837 Runebergistä tuli lehtori Porvoon lukiossa. Runeberg ja perhe muuttivat Porvooseen ja elivät vaatimattomasti useita vuosia. Ensimmäinen osa Vänrikkistolin tarinoita meni kuin kuumille kiville. Toinen osa myi vielä paremmin. Myös maamelaulu sisältyy Vänrikkistolin tarinoihin. Kun Runeberg kävi Ruotsissa, hänet otettiin vastaan kuin kuningas. Kansa jonotti nähdäkseen hänestä edes vilauksen. Samana vuonna Runeberg teki hyvät kaupat oikeuksista runoihinsa Ruotsissa. Perhe pystyi muuttamaan hienoon taloon. Uudessa talossa kävi usein vieraita, jotka viipyivät pitkään. Kaikilla oli hauskaa. Kesäisin hän kalasti ja metsästi. Talvisin hän teki töitä. Hän aloitti päivänsä snapsilla ja tortulla. Viimeiset 9 vuotta Runeberg oli vuodepotilas. Vaimo Fredrika luki hänelle ääneen monta tuntia päivässä. Seinällä oli peili, josta Runeberg näki ulos. Kadulla naiset niiasivat hänelle ja herrat nostivat hattua. Runeberg kuoli 1877. Hautajaiset olivat juhlallinen suurtapahtuma. Me muistamme häntä nostamalla lipun salkoon ja syömällä Runebergin torttuja.